Terästuotanto on prosessi, josta syntyy teräksen monia sivuvirtoja. Me Outokummulla olemme kehittäneet kyvyn tunnistaa ja ottaa nämä talteen. Jokainen tuotantovirta, kuten kierrätysteräs tai uusiutuva energia, synnyttävät omia arvoketjujaan. Kehityksen tuloksena syntyy uudenlainen kiertotalousekosysteemi, jossa mikään ei mene hukkaan. Sivuvirtoina syntyy tällä hetkellä muun muassa kuonia, kaasuja, öljyjä ja hilseitä. Esimerkiksi kuonasta voidaan valmistaa sementin korvaajia. Hiilimonoksidi ja hiilidioksidi taas voidaan jalostaa synteesikaasuksi, hiiltä ja vetyä sisältäväksi kaasuseokseksi, jota käytetään raaka-aineena muun muassa biopohjaisen lentopolttoaineen valmistuksessa. Kyse ei ole vain yksittäisten materiaalien hyödyntämisestä, vaan kokonaisuudesta, jossa eri tuotantovirrat rinnakkain rakentavat uutta liiketoimintaa. Tämä ei ole ainoastaan kiertotaloutta. Tämä on uuden sukupolven liiketoimintamalli, jossa yhdessä kumppaneiden kanssa yhdistämme kestävyyden ja kannattavuuden. Tässä kokonaisuudessa Outokumpu on keskiössä.